Siellä on kristillinen sopu löytynyt tuolta, kun tämä on tämä harmaa, jonka pää vilkkaa, niin sillä ei ole. Se on vähän emo hyrännyt, se heilastelee tuolla kukon vieressä. Se ei ole oikein. Se on Pekan hautuma tipu, mutta nyt on kukko parempi. Mutta tuonne mä tyrkkäsin sen tän harman. Tää on hyvä emo se. Aha, siellä. Yksi jos on noin iso. Kaskus ei vie niitä tonne orrelle näitä. Alkaa olla noin isoja. Siellä on se iltanenkin tuolla. Tuo harmaa ja se. Tai ruskee tuolla. Se on iltasen pää tuolla vilkka. Ja sit siellä on jossain se harmaa vielä. Mä oon tuon. Tän päälle, mutta se on vienyt jo se tonne. Se on jalkojen välissä tuolla orrella tää. Tämä on vissiin Siri. Sirillä. Se on siellä. Ja siinä on iska vieressä. Iskan kanssa vieressä orrella. Sieltä se kuikistaa, saatana. Saa nähdä. Onko se siellä aamuun asti, ettei tipaa. No, siinä on toi paskalaari. Sinne se tipahtaa ensimmäisenä, jos jonnekin tipahtaa. Siellä on mukava. Mä eilen panin tämän alle sen harmaan, mutta nyt kun se meni tonne, niin en mä nyt kehtaa sitä tonne orrelle laittaa. Tämmöistä sopua täällä on. Siellä on kottarainen. Kottarainen on siellä. Se on nätin näköinen. Ja mikäs jonkopylly se tässäkin on? Eikä aukka kuin rintapieli tuolla. Noin iso silmä sillä. Tommonen karvanen nokka vaikka on. Noin hyiminkin iso silmä sillä. Läheltä kuva. No niin, siellä vähän on. Siellä on tuolla, kun menet. No sinne. Ei sovi enää äiti emon. Emo alle, noin iso lapsi. Vie ne tonne jo ylös orrelle. Semmästä rauhoittamista nyt. Mut se on kiva. Toi ihmettelee toi emo, että mikä se on tuo kolmas kaveri siellä. Mutta se antaa olla sen siellä. Anna olla siellä, niin sillä on turvallinen olo. Se on sen verran pieni vielä. Et halipat suijaa.